Oppitunti 1. Oppimisresurssit. Uuden kielen oppiminen on erittäin vaikea tehtävä. Etsin tapoja parantaa puhetaitojani. Kyllä, verkossa on paljon hyviä resursseja. Voitko ehdottaa joitakin verkkosivustoja, joita voisin käyttää? Voin suositella sinulle muutamia hyödyllisiä työkaluja. Käytätkö mieluummin kirjoja vai mobiilisovelluksia? Mielestäni podcastien kuuntelu on erittäin hyödyllistä. Yritän kuunnella yhden joka aamu. Kannattaa katsoa myös elokuvia englanninkielisillä tekstityksillä. Kuulostaa erittäin hauskalta tavalta oppia. Lähetän sinulle listan suosikeistani. Pitäisikö minun harjoitella henkilökohtaisen päiväkirjan kirjoittamista? Päivittäinen kirjoittaminen auttaa kielioppitaitojasi. Toivon oppivani sujuvasti ensi vuoteen mennessä. Johdonmukaisuus on oppimisen tärkein osa. Kiitos, että jaoit tietosi kanssani. Autan aina mielelläni opiskelutoveria. Aloitan ensimmäisen oppitunnin tänään iltapäivällä. Olen varma, että teit hienoa työtä. Oppitunti 2. Kuntoilusta nauttiminen. Näen, että sinulla on uusi fitnesskello. Se auttaa minua seuraamaan askeleitani ja sykettäni. Ehdottomasti, ja se voi myös tehdä treenaamisesta nautinnollisempaa. Oletko kokeillut uusia kuntoilusovelluksia viime aikoina? Käytän sovellusta, joka luo mukautettuja harjoituksia. Motivoiko se sinua liikkumaan useammin? Kyllä, minusta on mukava nähdä edistymiseni ruudulla. Haluan liittyä pian ryhmäliikuntatunnille. Ryhmätunnit ovat loistavia uusiin ihmisiin tutustumiseen. Ne myös pitävät sinut vastuussa tavoitteistasi. Tykkään nostaa painoja mieluummin aamulla. Huomaan, että aamuliikunta antaa minulle energiaa. Meidän pitäisi joskus kokeilla yhdessä jotain uutta urheilulajia. Haluaisitko pelata tennistä tänä viikonloppuna? En ole pelannut tennistä pitkään aikaan. Se on hauska tapa pysyä aktiivisena. Varaan kentän lauantai-aamuna. Tuon mailani ja vettä. Odotan innolla lauantain otteluamme. Oppitunti 3. Liiketoiminta-analyysi. Meidän on analysoitava yritysprojektimme huolellisesti. Tunnetko SWOT-analyysimenetelmän? Se on hyödyllistä sisäisten tekijöidemme arvioinnissa. Meidän on tunnistettava vahvuutemme ja heikkoutemme. Meidän on tarkasteltava myös ulkoisia mahdollisuuksia. Älä unohda ottaa huomioon mahdollisia uhkia. Tämä auttaa meitä luomaan paremman strategian. Aion tutkia kilpailijoitamme markkinoilla. Keskityn suunnitelman taloudellisiin osiin. Pitäisikö meidän sisällyttää kaavio esitykseemme? Visuaalinen apuväline helpottaa ymmärtämistä. Suunnittelen diat tietokoneellani tänä iltana. Meidän pitäisi tavata uudelleen harjoittelemaan puhettamme. Haluan olla valmis kaikkiin vaikeisiin kysymyksiin. Valmistelu on avain onnistuneeseen projektiin. Olen samaa mieltä, että meidän pitäisi olla erittäin perusteellisia. Tarkistan tiedot vielä kerran. Kiitos, että olet tehnyt niin kovasti töitä tämän eteen. Meistä tulee erittäin hyvä joukkue, Anna.
Oppitunti 4. Merituuli. Olen todella nälkäinen rannalla kävelymme jälkeen. Lähistöllä on monia hyviä ruokapaikkoja. Onko olemassa paikkaa, jossa tarjoillaan tuoretta paikallista kalaa? Kyllä, siellä on viehättävä mereneläviä tarjoava ravintola nimeltä Ocean Breze. Nimi kuulostaa hyvin rauhalliselta ja kutsuvalta. Se sijaitsee aivan hiekkarannan vieressä. Näemmekö auringonlaskun ikkunoista? Kyllä, merinäköala on upea. Haluaisin kokeilla grillattua hummeria. Ne ovat kuuluisia herkullisesta meren eläväpastastaan. Pitäisikö meidän tehdä varaus tälle illalle? Se on suosittu paikka, joten luultavasti meidän pitäisi. Soitan heille heti varatakseni pöydän. Vaihdan päälleni ihanan kesämekon. Aion myös pukea illalliselle virallisen paidan päälle. Tunnelma siellä on hyvin rauhallinen ja romanttinen. Kuulostaa täydelliseltä lopulta päivällemme. Olen innoissani pääsen maistamaan paikallista ruokaa. Nähdään autolla 10 minuutin kuluttua. Oppitunti 5. Totuuden kertominen. Mielestäni rehellisyys on tärkein arvo. On parempi puhua totta aina. Ei ole hyvä tunne, kun ihmiset eivät luota sinuun. Valehtelu voi tuhota pitkän ja vahvan ystävyyden. Totuuden sanominen on joskus hyvin vaikeaa. Mutta se on parempi kuin pitää iso salaisuus. Ihmiset yleensä arvostavat sitä, kun olet rehellinen. Se osoittaa, että kunnioitat heitä ja itseäsi. Yritän aina olla suora ystävilleni. Tunnen oloni mukavammaksi, kun olen rehellinen. Luottamusta on erittäin vaikea rakentaa, mutta helppo rikkoa. Meidän tulisi aina tukea toisiamme totuudella. Se on terveen parisuhteen perusta. Olen iloinen, että voimme puhua tästä. Sinuun voi aina luottaa, Anna. Arvostan ystävyyttämme enemmän kuin mitään muuta. Olen aina rehellinen kanssasi, ystäväni. Kiitos, että olet niin vilpitön ihminen. Uskon, että yhteytemme vahvistuu entisestään. Oppitunti 6. Ylivoimainen tasoitus. Potilaat osoittavat täällä paljon rohkeutta päivittäin. Vakavasta vammasta toipuminen vie paljon aikaa. Käden tai jalan menetys on valtava haitta. Se on kamppailu, joka kestää läpi elämän. Nykyteknologia auttaa heitä kävelemään ja liikkumaan. Mutta henkinen haaste on myös erittäin suuri. Meidän on tarjottava heille paljon tukea. Tykkään jutella heidän kanssaan terapian aikana. Ystävällisyytesi tekee heille suuren eron. Haluan auttaa heitä tuntemaan olonsa taas itsevarmaksi. He opettelevat käyttämään uusia proteesejaan. Jotkut heistä haluavat palata urheilun pariin. Se on erittäin rohkea ja inspiroiva tavoite. Meidän pitäisi järjestää heille pieni tapahtuma. Sosiaalinen kokoontuminen parantaa heidän iloista mielialaansa. Tuon terveellisiä välipaloja ja musiikkia. Autan sinua raskaan kaluston kanssa. He ovat hyvin kiitollisia avustamme, John. Olen iloinen,
että pystyimme auttamaan heitä tänään. Oppitunti 7. Kirjoita se muistiin. Meidän täytyy olla valmiita pitkälle patikointiretkellemme. Meidän täytyy pakata paljon asioita. Sovitaan, kirjoitan ylös kaiken tarvittavan. Se on fiksua, jotta emme unohda mitään. Onko meillä teltta ja 2 makuupussia? Kyllä, tarkistin autotallissa olevat retkeilyvarusteet. Tarvitsemme myös kannettavan lieden ja polttoainetta. Lisään ylimääräisiä paristoja toimituslistaan. Meidän kannattaa ottaa ensiapulaukku mukaan varmuuden vuoksi. Ostan siteitä ja antiseptistä voidetta. Kuinka paljon vettä meidän pitäisi kantaa mukanamme? Meidän pitäisi ottaa mukaan vähintään 3 litraa per henkilö. Ostan huomenna aamulla jotain kevyttä ruokaa. Olen innoissani nähdessäni kauniit vuoristonäkymät. Meidän täytyy tarkistaa sääennuste ennen lähtöä. Toivottavasti taivas pysyy kirkkaana ja aurinkoisena. Tarkistan listan vielä kerran. Kiitos, että olet niin järjestelmällinen ja huolellinen. Haluan tämän olevan erittäin turvallinen seikkailu. Oppitunti 8. Maksuehdot. Haluaisin keskustella uudesta sopimuksestamme. Käyn mielelläni läpi yksityiskohdat kanssasi. Maksuehtojen osalta, voimmeko neuvotella niistä? Mitä erityisiä muutoksia sinulla on mielessäsi? Voimmeko neuvotella pidemmästä maksuajasta? Voimme harkita 60 päivän maksuaikaa. Se auttaisi kassavirtaamme huomattavasti. Minun täytyy keskustella tästä talouspäällikköni kanssa. Aiomme tilata suuremman erän ensi kuussa. Se tekee pitkästä aikavälistä meille hyväksyttävämmän. Arvostan joustavuuttasi tässä liiketoimintaan liittyvässä asiassa. Arvostamme pitkäaikaista yhteistyötämme yrityksesi kanssa. Lähetän päivitetyn asiakirjan toimistoonne. Allekirjoitan sen, kun rehtori on samaa mieltä. Onko jotain muuta, mitä meidän nyt pitäisi muuttaa? Ei, loput termit ovat täydellisiä. Olen iloinen, että pääsimme reiluun sopimukseen. Odotan innolla tulevaa yhteistyötämme, Juhani. Soitan sinulle, kun johtaja on puhunut. Oppitunti 9. Linja-autoasema. Anteeksi, olisiko teillä hetki aikaa? Kyllä, autan teitä mielelläni, herra. Voitko kertoa minulle tien linja-autoasemalle? Sinun täytyy kävellä suoraan vielä 2 korttelia. Onko se lähellä keskustan suurta ostoskeskusta? Kyllä, se sijaitsee aivan ostoskeskuksen takana. Onko olemassa merkkiä, jota minun pitäisi etsiä? Näet suuren sinisen ja valkoisen kyltin. Kuinka kauan sinne käveleminen kestää? Kävellen matka kestää noin 10 minuuttia. Onko alue turvallinen turistille kävellä? Kyllä, tämä kaupunginosa on erittäin turvallinen. Kiitos erittäin ystävällisestä ja selkeästä avustasi. Toivottavasti ehdit Bus Easy ajoissa. Aion vierailla historiallisessa keskustassa. Bussi numero 10 vie sinut sinne. Etsin sitä bussia asemalta. Viettäkää oikein ihana päivä kaupungissamme. Tulen nauttimaan vierailustani kovasti, Anna.
Oppitunti 10. Lohturuoka. Tykkään oppia uusia asioita ystävistäni. Tykkään pelata pelejä, joissa on mielenkiintoisia kysymyksiä. Mitä kysymyksiä kysyt löytääksesi ihmisen? Tykkään kysyä ihmisen lempiruokalajista. Se on erittäin hyvä tapa aloittaa keskustelu. Joten, John, mikä on sinun suosikki lohturuokasi? Rakastan syödä lämmintä tomaattikeittoa kylmänä päivänä. Lempipiirakkani on äitini itse tekemä omenapiirakka. Ruoka voi tuoda mieleen monia onnellisia lapsuusmuistoja. Se on aihe, josta kaikki mielellään keskustelevat. Pidätkö enemmän makeista vai suolaisista naposteltavista? Minulla on todella kova makeanhimo, ehdottomasti. Mieluummin syön illalla juustoa ja keksejä. Kuulostaa todella herkulliselta ja yksinkertaiselta välipalalta. Miksi kutsumme sitä lohturuuaksi, Anna? Koska se saa meidät tuntemaan olomme turvalliseksi ja erittäin onnelliseksi. Luulen, että illallinen saapuu nyt pöytään. Olen erittäin valmis syömään herkullista pastaa. Toivottavasti ruoka on yhtä hyvää kuin miltä se tuoksuu. Oppitunti 11. Pidä hauskaa. Lähden vuoristoretkelle tänä lauantaina. Kuulostaa upealta, rakastan luonnossa olemista. En olekaan käynyt patikoimassa pitkään aikaan. Pidä hauskaa ja ota paljon kuvia maisemista. Kumpa voisit tulla mukaani, Anna? Minun täytyy jäädä kotiin ja lukea tenttiin. Tuon teille raikasta vuoristoilmaa. Tuo on tosi hauska ja kiltti ajatus. Mikä on mielestäsi paras reitti? Vihreä reitti on helppo ja erittäin kaunis. Seuraan sitä polkua vesiputoukselle. Muista pukea paksut vaelluskengät jalkaan. Pakkaan mukaan myös lämpimän takin yläosaan. Toivottavasti sää pysyy teillä erittäin kuivana. Soitan sinulle, kun pääsen huipulle. Olen kirjastossa kirjojeni kanssa. Onnea todella vaikeaan kokeeseen, Anna. Kiitos, nähdään sunnuntai-iltana. Kerron teille kaiken seikkailustani. Oppitunti 12. Hyviä valintoja. Tämän torin hedelmät näyttävät tänään erittäin tuoreilta. Haluan ostaa tarpeeksi isoon salaattiin. Ostan yleensä punaisia omenoita ja keltaisia banaaneja. Hienoja valintoja, pidän vihreistä appelsiineista ja viinirypäleistä. Onko heillä varastossa tuoreita mansikoita? Kyllä, ne ovat siellä pienissä punaisissa koreissa. Valitsen niistä kypsyimmät ja makeimmat. Meidän pitäisi myös ostaa iso ja painava vesimeloni. Se on varmasti erittäin virkistävää kuumana iltapäivänä. Kuinka monta sitruunaa tarvitsemme mehuun? Luulen, että 2 isoa sitruunaa riittää. Menen nyt etsimään muovipussin. Minä odotan tässä raskaiden hedelmäkorien kanssa. Haluatko maistaa persikan makua? Kyllä, maanviljelijä sanoo niiden olevan erittäin mehukkaita. On paljon parempi ostaa paikallisilta viljelijöiltä. Olen samaa mieltä, että laatu täällä on paljon korkeampi. Olen nyt valmis menemään kassalle. Minä maksan hedelmät tällä kertaa, Anna.
Oppitunti 13. Pakotettu lause. Galileo oli erittäin rohkea ja loistava tiedemies. Hän tutki tähtiä omalla kaukoputkellaan. Hänen ei sallittu poistua omasta kodistaan. Kirkko ei ollut samaa mieltä hänen tieteellisistä ajatuksistaan. Galileo joutui myös antamaan julkisen lausunnon. Hän luopui uskostaan liikkuvaan maahan. Harmi, ettei hän voinut puhua vapaasti. Mutta hänen ajatuksensa muuttivat tieteen maailmaa pysyvästi. Hänet tunnetaan modernin fysiikan isänä. Opimme hänen oikeudenkäynneistään historian tunnilla. Tiede kohtaa usein monia haasteita yleisön taholta. Totuuden kertominen vaatii paljon rohkeutta. Hän vietti viimeiset vuotensa kotiarestissa. Mutta hän ei koskaan lakannut ajattelemasta maailmankaikkeutta. Meidän pitäisi vierailla tiedemuseossa ensi kuussa. Haluan nähdä hänen kaukoputkensa pienoismallin. Tarkistan museon aukioloajat. Kiitos tästä mielenkiintoisesta aiheesta keskustelemisesta, Juhani. Nautin suurten miesten historian oppimisesta. Oppitunti 14. Aseiden toimittaminen. Yhdysvaltojen varhaisen historia on monimutkainen. Monet tekijät johtivat konfliktiin Britannian kanssa. Jotkut amerikkalaiset kokivat Britannian kannustavan intiaaneja. He uskoivat, että Britannia halusi intiaanien taistelevan heitä vastaan. Britannia toimitti myös aseita intiaaneille. Tämä loi paljon jännitteitä rajalla. Myös amerikkalaiset merimiehet vietiin laivoiltaan. Tätä kutsutaan vaikutuksen käytännöksi. Se oli nuorelle kansakunnalle erittäin vaikeaa aikaa. Sota kesti 2,5 vuotta. Kumpikaan osapuoli ei lopulta saavuttanut selkeää voittoa. Mutta se auttoi luomaan yhtenäisyyden tunnetta. Meidän pitäisi kirjoittaa Gentin sopimuksesta. Tuo sopimus toi lopulta rauhan molemmille osapuolille. Aion etsiä lisätietoja kirjastosta. Keskityn kuuluisiin meritaisteluihin. Saamme raporttimme valmiiksi perjantai-aamuun mennessä. Olen iloinen, että työskentelemme tämän parissa yhdessä. Projektistamme tulee luokan paras. Oppitunti 15. Elinikäinen kulu. Sota tulee maksamaan erittäin paljon kaikille osapuolille. Fyysiset vammat eivät ole ainoa ongelma. Kuten Punainen Risti on sen selvästi ilmaissut. Jokainen uhri, joka selviää, joutuu maksamaan elinikäisiä kustannuksia. He tarvitsevat lääkärinhoitoa ja tukea vuosien ajan. Myös henkisestä vammasta on erittäin vaikea parantua. Meidän on tehtävä yhteistyötä edistääksemme maailmanlaajuista rauhaa. Monet järjestöt auttavat näiden konfliktien uhreja. Näihin hyviin tarkoituksiin on tärkeää lahjoittaa. Haluan tehdä vapaaehtoistyötä kesällä. Sinulla on todella ystävällinen ja välittävä sydän, Anna. On onni elää rauhallisessa maassa. Meidän ei pidä pitää turvallisuuttamme itsestäänselvyytenä tänä päivänä. Toivon, että tulevaisuus on parempi kaikille lapsille. Mielestäni koulutus voi auttaa ehkäisemään tulevia sotia. Ihmisten pitäisi oppia ratkaisemaan konfliktit sanoin. Olen samaa mieltä,
että kommunikointi on paras työkalu. Kiitos, että jaoit ajatuksesi kanssani. Muistan aina tuon elokuvan viestin. Oppitunti 16. Kuntoilutavoitteet. Näytät siltä kuin olisit juuri lopettanut treenin. Yritän käydä kuntosalilla päivittäin. Hienoa. Mitkä ovat kuntotavoitteesi, Anna? Haluan laihtua muutaman kilon ja kasvattaa lihasmassaa. On tärkeää pysyä aktiivisena terveytesi vuoksi. Haluan myös parantaa sydän- ja verisuonikuntoani. Noudatatko jotain tiettyä ruokavaliota tai ruokavaliosuunnitelmaa? Syön nykyään enemmän proteiinia ja vähemmän sokeria. Näet tuloksia, jos olet erittäin johdonmukainen. Tunnen itseni energisemmiksi kuin viime kuussa. Pidätkö enemmän juoksemisesta vai raskaiden painojen nostamisesta? Nautin painojen nostamisesta, koska tunnen itseni vahvaksi. Meidän pitäisi lähteä lenkille yhdessä ensi sunnuntaina. Haluaisin sitä todella paljon, kiitos John. Otan mukaan sekuntikellon ajan seuraamista varten. Toivottavasti pysyn vauhdissasi mukana. Etenemme mukavaan tahtiin. Olen innoissani uusien kuntotavoitteideni saavuttamisesta. Tuen sinua matkallasi, Anna. Oppitunti 17. Vertaile hintoja. Meidän täytyy ostaa 10 uutta tuolia toimistoon. Haluan löytää meille parhaan laadun. Miten päätät, mistä kaupasta ostat? Luen arvosteluja ja vertailen hintoja nettisivuilla. Se on erittäin fiksu tapa säästää rahaa. Jotkut verkkosivustot tarjoavat alennuksia suurista tilauksista. Pitäisikö meidän myös tarkistaa paikalliset huonekaluliikkeet? On hyvä nähdä tuolit ensin omin silmin. Haluan varmistaa, että ne ovat erittäin mukavat. Työntekijöiden terveys on erittäin tärkeää tuottavuudellemme. Teen listan 3 parhaasta kaupasta. Tarkistan heidän palautuskäytäntönsä iltapäivällä. Meidän pitäisi tilata ne ennen viikonloppua. Lähetän sinulle linkit suosikkikirjoihini. Kiitos perusteellisesta tutkimuksesta. Tykkään löytää yritykselle hyvän tarjouksen. Meillä on pian todella mukava toimisto. Soitan toimittajalle ja pyydän tarjouksen. Odotan innolla loppuraporttiasi tänään. Oppitunti 18. Joitakin ideoita. Kuulin, että järjestät pian illallisjuhlat. Hienoa, kuinka monta ihmistä odotat, John? Odotan kotiini noin 6 ihmistä. Tarvitsen siis ideoita hyvään ruokalistaan. Sinun pitäisi tarjoilla jotain helppoa valmistaa. Ajattelin tehdä ison kasvislasagnen. Se on erittäin suosittu ja herkullinen valinta. Pitäisikö minun tarjoilla myös salaattia ja leipää? Kyllä, tuore vihersalaatti on aina hyvää. Mitä tarjoilisin jälkiruuaksi, John? Suklaakakku on yleensä suuri hitti vieraiden keskuudessa. Ostan ainekset huomenna torilta. Onko kenelläkään vieraistasi ruoka-aineallergioita? Tarkistan asian heidän kanssaan ennen kuin alan kokata. Se on erittäin vastuullista, Anna. Haluan, että kaikilla on oikein mukavaa.
Olen varma, että illasta tulee menestys. Kiitos, että autat minua näiden ideoiden kanssa. Odotan innolla kuulevani juhlista. Oppitunti 19. Parempia versioita. Elämä on täynnä monenlaisia vaikeita haasteita. Ehdottomasti ne muokkaavat meistä parempia versioita itsestämme. Opimme enemmän epäonnistumisista kuin helpoista onnistumisista. Se tekee meistä sitkeämpiä ja paljon vahvempia. Olen samaa mieltä, että kamppailu rakentaa ihmisen luonnetta. Oletko kohdannut elämässäsi suuren haasteen? Jouduin muuttamaan yksin uuteen maahan. Sen on täytynyt olla erittäin rohkea teko. Se opetti minulle, miten olla hyvin itsenäinen, Anna. Opettelen parhaillaan uutta, todella vaativaa taitoa. Tulet olemaan todella ylpeä, kun vihdoin onnistut. Meidän tulisi tarttua haasteisiin sen sijaan, että peläisimme niitä. Ne ovat meille mahdollisuuksia kasvaa ja muuttua. Tunnen oloni itsevarmemmaksi tänään kanssasi keskusteltuani. Positiivinen asenteesi auttaa sinua saavuttamaan tavoitteesi. Aion jatkaa ahkerasti taita, vaikka se olisi vaikeaa. Se on oikea tapa lähestyä elämääsi. Kiitos kannustavasta keskustelusta, Juhani. Jaan aina mielelläni oman näkökulmani. Oppitunti 20. Matkareppu. Lentosi saarelle lähtee huomenna aamulla. Yritän päättää, mitä pakata mukaan. Pakkaa mukaan mukavat vaatteet ulkoiluaktiviteetteja varten. Otan mukaan kevyet teepaidat ja sortsit. Muista ottaa mukaan aurinkovoidetta ja hattu. Äläkä unohda pakata uima-asua. Otan mukaan myös kävelykengät. Tuleeko illalla kovin kuuma? Meren lähellä voi olla vähän viileää. Pakkaan mukaan kevyen villapaidan varmuuden vuoksi. Kannattaa ottaa mukaan myös pieni ensiapulaukku. Olen jo laittanut sen pieneen reppuuni. Onko sinulla tarpeeksi tilaa isossa matkalaukussasi? Yritän nyt taitella kaiken hyvin siististi. Autan sinua sulkemaan vetoketjun, jos se on tiukka. Kiitos, olet erittäin avulias ystävä, John. Toivottavasti sinulla on oikein rentouttava loma. Lähetän sinulle postikortin saarelta. Nähdään, kun palaat kotiin. Oppitunti 20. Puutarhatarvikkeet. Minulla on sinulle joitain tavaroita autotallissani. Millaisista tavaroista puhut, John? Minulla on ylimääräisiä puutarhatarvikkeita pihallesi. Onpa ihmeellistä, säästää ostamisen vaivalta. Minulla on lapio, harava ja hanskat. Ajattelin istuttaa kukkia viikonloppuna. Nämä työkalut ovat vanhoja, mutta toimivat edelleen hyvin. Arvostan ystävällisyyttäsi ja avuliasta elettäsi. Tarvitsetko siemeniä uuteen puutarhaasi? Haluaisin tomaatin ja basilikan siemeniä. Laitan kaiken laatikkoon sinua varten. Puutarhani tulee näyttämään todella kauniilta tänä kesänä. Puutarhanhoito on hyvin rentouttava ja rauhallinen harrastus. Se on loistava tapa viettää aikaa ulkona. Minä vien laatikon nyt autoosi.
Kiitos vielä kerran näistä erittäin hyödyllisistä työkaluista. Olen iloinen nähdessäni niiden taas käytettävän. Tuon teille vihanneksia myöhemmin tänä vuonna. Odotan innolla, että pääsen maistamaan tuoreita tomaattejasi. Oppitunti 22. Opettaja ja oppinut. Yliopistossa työskentely on erittäin kiireistä elämää. Tuntuuko sinusta koskaan stressaantuneelta suuren työmäärän takia? Edellä mainituista paineista huolimatta rakastan työtäni. Mistä työsi osasta nautit eniten? Rakastan työtäni opettajana, tutkijana ja kansalaisena. Opiskelijoiden auttamisen joka päivä täytyy olla palkitsevaa. On etuoikeus jakaa tietoa kanssasi. Käytät myös paljon aikaa tutkimukseen. Nautin uusien ideoiden löytämisestä omalla erikoisalallani. Koulutus on tulevaisuutemme tehokkain työkalu. Olen samaa mieltä, että se voi muuttaa koko maailman. Haluan tulla omistautuneeksi opettajaksi, kuten sinä. Sinulla on siihen intohimoa ja lahjakkuutta. Jatkan ahkerasti työskentelyä luokassasi. Olen iloinen voidessani tukea akateemista matkaasi, Anna. Kiitos ohjauksestasi ja ystävällisestä inspiraatiostasi. Meidän kaikkien on pyrittävä oppimaan joka päivä jotain uutta. Nähdään luennolla keskiviikkona. Odotan innolla seuraavaa mielenkiintoista keskusteluamme. Oppitunti 23. Lisärahoitus. Uuden puiston suunnitelma on erittäin mielenkiintoinen. Uskon, että se hyödyttäisi kaikkia paikallisia perheitä. Onko meillä tarpeeksi resursseja tähän projektiin? Saatamme tarvita lisärahoitusta kunnanvaltuustolta. Voisimme myös pyytää lahjoituksia paikallisilta yrityksiltä. Se on hyvä tapa saada yhteisön mukaan. Kuinka paljon rahaa meidän tarkalleen ottaen täytyy kerätä? Tarvitsemme laitteisiin vähintään $5,000. Järjestän hyväntekeväisyystapahtuman ensi kuussa. Voimme pitää leivonnaisten myynnin ja pitää hauskaa lenkillä. Kaikki haluavat olla mukana rakentamassa parempaa puistoa. Suunnittelen julisteita tiedottaakseni naapureille. Meidän on esitettävä selkeä budjetti kaupunginjohtajalle. Saan talousraportin valmiiksi tiistai-aamuun mennessä. Läpinäkyvyys on erittäin tärkeää julkisessa hankkeessa. Olen samaa mieltä siitä, että ihmisten pitäisi tietää, mihin rahaa käytetään. Olen luottavainen, että saavutamme tavoitteemme. Kiitos, että otit tässä johtoaseman, John. Olen iloinen voidessani työskennellä yhteisömme eteen. Oppitunti 24. Intohimojen tavoittelu. Olemme vihdoin saaneet pitkät opintomme päätökseen. Olen niin ylpeä meistä molemmista tänään. Se hurraa, tässä on aika harrastaa suosikkiharrastuksiamme. Ja nauttia uuden elämämme vapaudesta. Mitä aiot nyt tehdä ensimmäisenä? Olen lähdössä kuukauden matkalle Eurooppaan. Aloitan uudessa työssäni sairaalassa. Sinusta tulee erittäin ystävällinen ja taitava lääkäri. Haluan auttaa niin monia ihmisiä kuin pystyn. Meidän tulisi aina pysyä uskollisina henkilökohtaisille tavoitteillemme. Menestys on enemmän kuin vain paljon rahaa tienaamista. Kyse on onnellisuudesta ja muutoksen tekemisestä. Olen samaa mieltä, että arvomme ovat meille tärkeimmät.
Pysytään yhteydessä ja jaetaan kuulumisia. Soitan sinulle, kun olet Pariisissa. Lähetän sinulle paljon kuvia Eiffeltornista. Olen innoissani tulevaisuudesta, joka meitä odottaa. Kiitos, että olet paras opiskelukumppanini. En olisi voinut tehdä sitä ilman sinua. Oppitunti 25. Vanha kaupunki. Mietin edelleen ihanaa lomaamme. Mikä oli koko matkan suosikkiosuutesi? Vanhan kaupungin tutkiminen oli ehdottomasti kohokohta. Siinä oli niin ainutlaatuinen ja hyvin ikivanha tunnelma. Rakastin kapeita katuja ja kivitaloja. Keskusaukio oli täynnä elämää ja musiikkia. Söimme parasta paikallista ruokaa siinä pienessä kahvilassa. Nautin vierailusta museossa ja vanhassa kirkossa. Tuon kaupungin historia on todella kiehtova. Haluan palata takaisin ja nähdä lisää ensi vuonna. Meidän pitäisi tutustua maan pohjoisosiin. Kuulin myös, että vuoret siellä ovat todella kauniita. Meidän täytyy alkaa säästää rahaa seuraavaa matkaamme varten. Aion etsiä netistä halpoja lentoja tänä iltana. Matkustaminen auttaa meitä näkemään maailman eri tavalla, Anna. Se on paras tapa viettää vapaa-aikaamme. Tulostan ottamamme kuvat albumiimme. En malta odottaa, että näen ne kirjassa. Tuon ne kotiisi perjantaina.